Morjesta vaan! Tällä kertaa ajattelin tehdä unboxing-videon, tai oikeastaan vlogin, koska saimme sen verran mielenkiintoisen tuotteen testattavaksi. Elikkä Lenovon Jedi Challenge Star Wars. No niin, on sikäli vähän ajankohtainenkin, että uutta Star Wars-leffaakin pukkaa ihan justiinsa ulos. Mut ei mitään, avataan. Tää on tosi laadukkaan oloinen tää laatikko heti. On vähän niinku noissa paremmissa kännyköissä. Kun ton ensimmäisen kuoren tosta avaa, niin täällähän on heti tuo valomiekka eli lightsaber. Vähän muuten kyllä kahta kättä ainakaan meikäläisellä on mahdollut peräkkäinen. Tää on varmaan joku yhden käden versio. On tota kaiken näköistä nappia ja hökötintä tässä näin. Tossa on ilmeisesti joku valo sitten. Sitten jatketaan alaspäin. Täällä on tuota tällainen kypärä. Peimustajat menee tuohon otsaa vastaan ja oikealla puolella on nappeja. Sitten tältä puolelta näyttää ihan peili. No, kokeillaan päähän. No niin, näillä pitäisi sitten ilmeisesti taistella jotenkin niin kuin noita virtuaalisia vihollisia vastaan. Sen lisäksi, että tässä paketissa pitäisi olla valomiekkataistelua, niin sen lisäksi täällä on siitä ensimmäisestä leffasta, tai siis episode 4, niin siinä kun pelataan siellä Falconilla tällaista shakkia, niin tässä pitäisi olla myöskin sellainen. Sitten tässä on tämmönen sivujuttu. Tässä on tämmönen majakkasysteemi. Tää todennäköisesti Disney lukee tuolla. Tää todennäköisesti liittyy juurikin siihen shakkiin. Mitäs muuta? Sitten löytyy USB-C-kaapeli. Laturi tähän, USB menee tohon ja tuo seinään. Tämä menee sitten ilmeisesti. Täällä on latauspaikka. Ilmeisesti se täytyy täällä kypärässäkin olla jossain. No, ei nyt heti näy. Mutta kuitenkin. Tuota on ohjekirja. Katsotaan tarvitseeko sitä. No oliko, nostetaanpas tuo pois. Sitten on vielä joku tämmönen välijohto. Tässä on toi Applelle ja tää on varmaan Samsungin tai Android-kännykkää. Juu. No vielä yksi. Tää on sit normaali USB. Tai siis toi se pikku USB. Joo, noi kännykän johdot on sitä varten, että tää tarvitsee joko oliks se nyt sitten Windows-puhelimen tai Android-puhelimen tai sitten iOS-puhelimen eli Apple-puhelimen toimijakseen. No, mulla on Apple-puhelin ja seuraavaksi sitten pitäisi ruveta kokeilemaan, mut se on sitten toinen video. Sitä sitten vaan odottelemaan.